Seitsemännen luokan oppikirjan 20. luku. Suomi itsenäistyy. Väliotsikko. Ensimmäisen maailmansodan vaikutuksia Suomessa. Uutinen ensimmäisen maailmansodan syttymisestä oli aluksi Suomelle positiivinen asia. Koska Venäjä joutui keskittymään sodan käyntiin, venäläistymistoimet vaimenivat. Kun suomalaiset eivät suorittaneet asevelvollisuuttaan, he eivät myöskään olleet välittömässä hengenvaarassa. Pieni joukko vapaaehtoisesti Venäjän armeijan värväytyneitä oli jo alun perinkin tiennyt riskit, joten heistä ei murehdittu. Sen sijaan suurella ilolla tervehdittiin Venäjän armeijan tekemiä tilauksia Suomen teollisuudelle. Syntyi uusia työpaikkoja ja palkat nousivat. Vielä enemmän työtä tarjosivat Venäjän armeijan linnoitustyömaat. Suomi muodosti edelleenkin Pietariin kulkutien, joka oli suljettava saksalaisilta. Työtä oli niin paljon, että Venäjältä jouduttiin tuomaan työvoimaa linnoitustöihin. Tämä sai suomalaiset tiedotusvälineet protestoimaan, etenkin kaukaa Kiinan rajalta tuotuja siirtotyöläisiä vastaan. Lappiin ensimmäinen maailmansota toi rahaa hieman yllättävällä tavalla. Koska Venäjän teollisuus ei kyennyt tuottamaan tarpeeksi sotatarvikkeita armeijan tarpeisiin, tavaraa piti tuoda ulkomailta, lähinnä Yhdysvalloista. Huomattava osa tuonnista tapahtui Suomen kautta, joko siten, että laivat purjehtivat Jäämeren kautta Venäjälle Kantalahteen, josta tavara kuljetettiin Sallan ja Kemijärven kautta Rovaniemelle, jossa oli lähin rautatieasema. Toinen reitti kulki Norjan Skibottenista Kilpisjärven kautta Tornioon, josta tavara pääsi raiteille. On muistettava, että sekä Kantalahti-Rovaniemen reitti, jolla oli yli 1000 hevosmiestä, ja Kilpisjärven reitti, jolla oli noin 4000 hevosmiestä, kulkivat monin paikoin tiettömiä taipaleita pitkin. Tilanne kuitenkin muuttui, kun Venäjän sota-onni murtui. Kun Venäjän talous kärsi, tilaukset Suomesta vähenivät ja maksuksi saatujen ruplien arvo heikkeni jatkuvasti. Suomen elintarvikehuolto oli rakennettu Venäjältä tuotavan viljan varaan. Kun Venäjä ei kyennyt ruokkimaan edes omaa kansansa, suomalaistenkin vatsat alkoivat kurnia nälästä. Venäjän olojen muuttuessa entistä sekasortoisemmiksi helmikuun vallankumouksen jälkeen alkoi tilanne Suomessa olla todella tukala. Vaikka Venäjän väliaikainen hallitus sallikin eduskunnan toiminnan Suomessa ja senaatti siirtyi suomalaisten hallintaan, tilanne paheni nopeasti. Täystyöllisyydestä siirryttiinkin yhtäkkiä massatyöttömyyteen. Ruoan hinta nousi ja saatavuus heikkeni, lisäksi työväestö vaati poliittisten oikeuksiensa tunnustamista. Keväällä 1917 maatyöläiset lakkoilivat vaatiessaan 8-tuntista työpäivää. Isännät eivät vaatimukseen suostuneet ja seurauksena oli väkivaltaisia yhteenottoja, jopa kuolemantapauksia. Väliotsikko. Eduskunta julistaa Suomen itsenäiseksi. Lopulta. Heinäkuussa 1917 eduskunnan suurin puolue sosiaalidemokraatit yritti määräenemmistönsä turvin saattaa voimaan niin sanotun valtalain. Sen mukaan yksin eduskunta päättäisi Suomen sisäisistä asioista venäläisiltä kysymättä. Vain ulkopolitiikka ja armeija jätettäisiin Venäjän hallituksen hoidettaviksi. Väliaikainen hallitus esti lain voimaantulon. Se sai tukea eduskunnan oikeistopuolueilta, jotka pitivät parempana kuulumista Venäjän vallan alle kuin suomalaisen vasemmiston uudistushalukkuutta. Niinpä suomalaisten oikeistopuolueiden johtajien pyynnöstä Venäjän väliaikainen hallitus hajotti Suomen eduskunnan. Venäjän keisarin hajotettua toisen sortokauden aikana eduskunnan useita kertoja, vaalejakin oli pidetty jatkuvasti. Niinpä osa vasemmistosta katsoi vaaleihin osallistumisen turhaksi. Vaalitaistelun kiihdyttäessä ennestään kuumentuneita tunteita perustettiin yhä kiihtyvällä tahdilla aseellisia joukkoja. Työläiset kutsuivat omia joukkojaan punakaarteiksi ja heidän vastustajansa omiaan suojeluskunniksi. Virallisesti niiden tehtävänä oli yleisen järjestyksen turvaaminen, joka Venäjän keskusvallan hajotessa oli kärsinyt, mutta käytännössä varauduttiin myös puolueiden keskinäisten välien selvittelyyn. Osin punaisten vaaliväsymyksestä johtuen porvaripuolueet saivat eduskunnassa enemmistön. Työläiset pelkäsivät uudistusten lakkaavan ja valmistautuivat tosissaan vallan kaappaamiseen väkivalloin, etenkin sen jälkeen kun Venäjällä oli tehty uusi vallankumous Leninin johdolla. Venäjän kommunistit yllyttivät Suomen työläisiä ottamaan vallan väkivalloin ja tulevan alkusoittona nähtiinkin suurlakko, jolla työväenliikkeen kannattajat pyrkivät saamaan läpi vaatimuksiaan 8 tunnin työpäivästä, torpparien aseman parantamisesta ja elintarvikepulan ratkaisemisesta.
Nyt suojeluskunnat ja punakaartit ottivat jo aseellisesti yhteen eri puolilla maata, ja Kittilässäkin surmattiin kruununvouti Sandström. Eduskunnan taipuessa lakkolaisten vaatimuksiin tilanne osin rauhoittui. Loppuvuodesta 1917 oli porvarien vuoro haluta itsenäisyyttä Suomelle ja sosialistien vuoro vastustaa sitä. Porvarit pelkäsivät, että Leninin johtamien kommunistien otettua vallan Venäjällä vallankumous leviäisi myös Suomeen. Vastaavasti taas sosialistit toivovat Leninin pakottavan Suomen porvaripuolueet uudistuksiin. Senaatti laati itsenäisyysjulistuksen, jonka eduskunta hyväksyi porvaripuolueiden äänin 6.12.1917. Vaikka suurin osa suomalaista sinänsä kannatti itsenäisyyttä, elintarvikepula, työttömyys ja poliittiset levottomuudet hillitsivät juhlimista. Itsenäisyyskin oli vielä vaakalaudalla, sillä Suomessa oli edelleen 75 000 venäläistä sotilasta ja ulkovallat ilmoittivat, etteivät tunnusta Suomen itsenäisyyttä, ellei Venäjä tee sitä ensin. Vastahakoisesti porvaripuolueet tunnustivat Leninin johtavan Venäjää ja niinpä senaatti lähetti valtuuskunnan Pietariin hankkimaan Leninin allekirjoitusta asiapapereihin. Myöhään yöllä 31.12.1917 allekirjoitus saatiinkin. Leninillä oli Suomea tärkeämpääkin tekemistä, sillä valkoisten armeijat uhkasivat Pietaria ja sota Saksan kanssa jatkui. Lisäksi hän ajatteli Suomen punakaartien tekevän vallankumouksen, jonka jälkeen sosialistinen Suomi liittyisi jälleen punaiseen Venäjään. Kun Venäjän tunnustus Suomen itsenäisyydelle oli saatu, myös Saksa ja Ruotsi tunnustivat sen. Muut Euroopan valtiot seurasivat pian perässä. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Koska Ruotsi oli puolueeton maa, Venäjä ja Saksa vaihtoivat sen kautta sotavankeja. Lapin kautta kulki myös pakenevia saksalaisia sotavankeja, joita suomalaiset auttoivat Ruotsiin. Kuvassa venäläisiä vangiksi jääneitä upseereita palaamassa Tornion kautta Venäjälle. Kuvan lähde. Museoviraston kuvakokoelmat. Finna.fi. Kuva 2. Mielenosoituksessa Helsingissä 17.4.1917 vaaditaan 8-tuntista työpäivää. Mielenosoituksessa marssivat työläiset ja venäläiset sotilaat. Kuvan lähde. Museoviraston kuvakokoelmat. Finna.fi. Kuva 3. Vuonna 1917 valtalakia valmistelleen sosiaalidemokraattisen puolueen johtaja Oskari Tokoi. Hän toimi aiemmin eduskunnan puhemiehenä, joten hänestä on myös maalattu perinteinen eduskunnan puhemiehen muotokuva. Kuvan lähde. Wikipedia. Kuva 4. Vasemmanpuoleisessa kuvassa tuntematon punakaartilainen vuodelta 1918, oikealla 3 suojeluskuntalaista. Molempien osapuolten edustajat kävivät mielellään poseeraamassa valokuvausliikkeessä. Kuvien lähteet. Punakaartilainen, Museoviraston kuvakokoelmat, Finna.fi. Suojeluskuntalaiset, Museoviraston kuvakokoelmat, Finna.fi. Kuva 5. Kuvassa P.S. Finhuvudin johtama niin sanottu itsenäisyyssenaatti kokoontuneena 4.12.1917 istuntoon. Kuvan lähde Helsingin kaupunginmuseon kuvakokoelmat, Finna.fi. Luku 20 päättyy.